Miten mä päädyin jääkiekko-maalivahdista hiihtäjäksi aikuisiällä? Anna mä kerron sulle. Moi, mun nimi on Emil ja mä aloitin hiihdon vasta 21-vuotiaana vuonna 2021, käytännössä täysin nollasta. Mä joudun lopettaa jääkiekon lonkkavammojen vuoksi, mun molemmat lonkat leikattiin vuonna 2018. Kaikki jäi siis kesken. Palo kilpaurheiluun ja itsensä haastamiseen ei kuitenkaan kadonnut. Miten mä päädyin valitsemaan just sit hiihdon? Vuoden 2021 hiihdy MM-kisat antoi inspiraation sekä hyvät muistot koulun liikkatunneilta teki päätöksestä helpon. Mun paras SM-sijoitus tähän mennessä on viime vuoden SM50 sija 40. Mun tavoite on hiidossa mennä niin pitkälle kuin on mahdollista ja aika tulee näyttää kuinka pitkälle päästiin. Tarina jatkuu. Ja nyt mun on ilo päästä kertomaan, että Intersport Cello on tullut osaksi mun hiihtotarinaa. Täältä löydän kaiken, mikä tukee mun kehittymistä, varusteista huoltoon, oheistreenistä palautumiseen. Mä oon hyvin innoissaan tästä yhteistyöstä ja siitä, mitä tullaan saamaan aikaan. Ota meidän tilit seurantaa, niin pystyt mukana meidän matkassa ja nähdään täällä Intersport Cellossa.